No niin. Meillä on taas yksi kotipeli pelattu, hokki voitti ottelu ja tämä vaan katsoa, jos meillä yksi kova hokkifani löydettäis täältä, niin meillä on pieni yllätys. Markus, tuhan täällä käymään. Tuhan käymään täällä. No. Meillä on yksi video sulle. No. Ota. Mitä me pitää tehdä? Kuuntele tuo video. Painat siitä keskeltä, niin näet mitä siinä on. Kuka tämä on? Terve Markus. Oot niin hienosti kaanostanut tällä kaudella meitä, niin... Tuhan käymään tällä kopissa, meillä on sulle pikkuinen yllätys tuossa. Oikeesti? Joo. Hessu ja Tommi kuttu sut käymään kopissa. Lähetkö mukaan? Joo, joo. Kuvaako hän? Hän saattaa kuvata. Lähetään käymään. Joo, mutta kun... Hyvä peli. Oli. Noniin. Minä järkytyin, olen pahoillani. Tuota ajatettiin antaa sulle tämmönen meidän pelipaita, että yes. Olet niin hyvin kannustanut meitä tällä kaavella. Joo, mutta minä järkytyin, sori. Tässä on kaikkien meidän nimmarit. Niinkö? Ja tuota... Joo, kiitoksia. Mä järkytyin. Tuossa otan. Siitä ei muuta kuin. Joo, kiitos. Ens pelin päälle. Minä pistän kunnan päälle. Oliko hyvä peli tänne? Oli, minä ihan järkytyin. Ja ajunnun pelien. Onko tässä kaikkien teidän nimmarit? Joo. Oh. Koko joukkueen nimmarit. Niinkö? Kyllä. Voi hyvänen aika. Otetaanko kuvaa vielä? Meillä on... Kiitos.